No niin, tervetuloa taas tiistai-illan kirjahaastattelun pariin. Ja kirjoitelkaa sinne, kun tuutte linjoille. Meillä on joka viikko näitä tosiaan kirjahaastatteluita täällä livessä. Ja meillä on myös aina arvonta, eli tämän live-osallistujien kesken arvotaan sitten tämä kyseinen kirja, mistä haastattelu on. Eli muistakaa sitten kommentoida sinne myös, että haluatko te osallistua siihen arvontaan. Ja sitten kun vähitellen alkaa tulla porukkaa, niin jos voitte kommentoida, että kuuluuko se näkyykö hyvin tämä tekniikka. Ja sitten on aina kiva kuulla, että mistä päin te katsotte tätä lähetystä. Oletteko te Suomesta, ulkomailta, mistä paikkakunnalta, mutta kirjoitella sinne. Ja myös voitte sitten kysyä kysymyksiä tässä haastatteluaikana. Eli voitte laittaa sinne kommenttikenttään, jos tulee mitään, niin nyt on hyvä tilaisuus kysyä. Ja mä oon tosiaan Anita Salo, teen töitä täältä Espanjasta käsin, asun täällä. Ja teen health coachingia ja henkistä valmennusta myös Suomeen etänä täältä käsin. Ja tänään meillä on vieraana Katja Kytölä. Tervetuloa, Katja. Kiitos. Joo, nyt ei kuulu. Sanotko vielä? Kiitos ja kiitos kutsusta ylipäätään haastatteluun. Kuuluuko minun ääni? Joo, nyt kuuluu. Joo, kiitos. Hyvä. Yes. Eli tervetuloa ja tänään on aiheena sun kirja pahoinpitelystä hyvinpitelyyn. Ja lähdetään käymään sit sitä aihetta tässä läpi. Jos sä kerrot vähän itsestäsi ensin, että mitä sä teet ja missä päin sä toimit. Okei. Mä vielä varmistan, että mun ääni tosiaan kuuluu. Joo, hyvä juttu. Eli tosiaan mun nimi on Katja Kytölä ja mä oon väkivaltatyön asiantuntija ja ratkaisukeskeinen terapeutti ja sosionomi ja tämän pahoinpitelystä hyvinpitelyyn kirjan kirjoittaja. Ja mä teen päätyökseni väkivaltatyötä. Toimin täällä pääasiassa täällä Helsingissä, johon me ollaan perustettu viime vuonna mun kahden kollegan kanssa Suomen ensimmäinen yksityinen lähisuhdeväkivaltatyön yksikkö Hyvinpitely. Ja tää on mun päätyöpaikka tässä omassa yrityksessä ja teen lisäksi terapiaa keskiviikkoisin tuolla Väestöliiton terapiapalveluissa ja muun aikana sitten täällä mielen hyvinvointiin ja väkivaltatyön teemoihin liittyen Helsingissä, mutta sitten myös aivan niin kuten sinäkin, niin etäyhteyksillä sitten ihan minnekä päin tahansa Suomea. Ja Varkaudessa on itse asiassa vielä yksi toimipiste. Joo, kiitos. Tosi tärkeää työtä ja useammassa paikassa niin ihmiset saa apua sitten hyvin. Kyllä. Yes. Mistä tämä sun kirja kertoo ja jos onko sinulla sitä fyysisesti sitä kirjaa siellä, jos sä haluat näyttää? Joo. Arkeille. Tässä on mun kirjani, ilmestynyt siis helmikuun lopussa ja se kertoo lähisuhdeväkivallasta ja se kertoo yhden ihmisen tarinan lähisuhdeväkivallan kanssa tai sen alla elämisestä. Niin kuin lapsuudessa ja aikuisuudessa parisuhteessa, mutta se ei ole niin kuin tämän kirjan pääasia, se vaan on tämmöinen ikään kuin väline kuvaamaan sitä ilmiötä ihmisille, ketkä eivät sitä tunne. Ja siinä on tämmöinen ikään kuin tietoosuus siitä, että mitä se lähisuhdeväkivalta ylipäätään on ja miten se vaikuttaa eri osapuoliin ja minkälaisia vakavia traumatisoivia vaikutuksia silloin esimerkiksi lapsiin ja aikuiseenkin tietysti myös. Ja miten vaikeaa siitä on irtaantua ja tämmöistä ihan tuorettakin tietoa tuodaan siihen. Mutta sitten mitä mä itse ajattelen tämän kirjan niin kuin tämmöinen anti on ehkä eniten sen ratkaisukeskeisen psykoterapian menetelmien osuus, että miten niiden avulla voi selviytyä koetusta lähisuhdeväkivallasta ja esitellään ihan menetelmiä yksityiskohtaisesti ja niitä voi käyttää itse tai oman asiakkaansa avuksi.
ja sillä tavalla suuntautua eteenpäin, ettei sen koetun tarvitse määritellä koko loppuelämää. Joo. Ja tämä on varmasti aika arka aihe monelle sitten niin kuin henkilökohtaisesti, niin saa siitä kirjasta varmaan tukea myös niin kuin siihen tilanteeseen. Joo, ehdottomasti, kyllä. Et jos on vaikea vaikka lähteä siitä juttelemaan, niin kuin joskus on, niin sitten voi tämän kirjan avulla tarkastella sitä omaa tilannettaan. Joo, tosi hyvä. Ja tuossa kerroitkin vähän jo, että kenelle se on tarkoitettu, eli sitten just niille, ketä on kokenut sitä, ja varmaan heidän läheisillekin voisi olla hyvä. Joo. Joo, kyllä. Ja mä ajattelen itse asiassa, että tämä on tarkoitettu ihan kaikille. Tietysti nyt ehkä ensisijaisesti niille ihmisille, ketkä on kokenut sitä väkivaltaa jossain lähisuhteessa, myös niille, ketkä niin kuin on tehneet sitä tai pelkäävät tekevänsä sitä, koska se myös avaa jollain tavalla niitä väkivallan seurauksia ja myös sitä ehkä, että se tekijäkään ei lähtökohtaisesti ole aina paha ihminen, että myös ihminen, joka tekee väkivaltaa, niin voi saada apua tästä kirjasta. Ja sitten tietenkin, mitä itsekin olen työskennellessäni vuosia aiheen parissa, niin törmännyt siihen, että joskus läheiset tosiaan ottaa yhteyttä ja kysyy, että miten voisin auttaa vaikka ystävää tai jotain sukulaista, joka on tämmöisessä tilanteessa, tai niin kuin kestää sen, että pysyy siinä suhteessa. Mutta sitten myös niin kuin ammattilaisille, ihan terapeuteille ja sosiaali- ja terveydenhuoltoalan ammattilaisille, että miten he voisivat niin kuin omia asiakkaitaan auttaa. Tämä on vähän niin kuin sellainen opaskirjakin. Joo, no varmasti monenlaisille ihmisille sitten, tai on paljon apua tästä. Niin kyllä, ja itse asiassa jos saan lisätä, niin mun väite onkin, että jokainen tietää ainakin jonkun ihmisen, joka on kokenut lähisuhdeväkivaltaa tai jollain tavalla ollut sen kanssa tekemisissä, vaikka ei tietäiskään tuntevansa tätä ihmistä, kun se on niin valitettavan yleistä. Niin siinä mielessä mä ajattelen, että tämmöinen on hyvää niin kuin yleistietoakin ihan jokaisen osata, että ihan samalla tavalla kuin ihmisten on hyvä osata ensiaputaidot, kun menee kolaripaikalle tai joutuu kolaripaikalle, niin minkälaiset ensiaputaidot sitten on auttaa ihmistä, kuka on kohdannut lähisuhdeväkivaltaa. Joo, niinpä. Se on myös tärkeä taito ja varmasti itse asiassa jokainen tuntee jonkun tai tietää jonkun, ketä on valitettavasti joutunut tähän, koska se tuntuu kyllä olevan yleistä niin tässä maailmassa. Kyllä. Tiedettäisiin, miten osattaisiin auttaa sit niitä. Joo, tänne on tullut muutama kommentti. Katsotaan, siellä on tullut liveen lisää porukkaa. Täällä on tullut Pia, mielenkiintoinen aihe. Päivi mukana arvonnassa. Sami hyvin kuuluu ja näkyy. Kiva, täällä on tullut lisää porukkaa. Eli muistakaa kommentoida sinne. Meillä on siis aina näissä liveissä se, tai tämä arvonta, eli tämä kyseinen kirja arvon sen liveen jälkeen. Eli kannattaa kommentoida sinne jotain, että haluatko olla mukana siinä arvonnassa. Siellä on hyvä mahis voittaa. Ja muutenkin, että mistä päin katsotte. Ja jos teillä tulee jotain kysymyksiä, niin nyt on hyvä tilaisuus Katjalta kysyä. Että mä kysyn jossain vaiheessa, katsotaan, jos tulee sinne niitä. Niin käydään niitäkin vielä läpi tässä sitten. Mutta kommentoikaa rohkeasti vaan. Ja tätähän pystyy siis jo jakamaan tätä liveä myös sitä linkkiä kavereille siellä Facebookissa. Ja näistä on aina tallenne, niin sitä voi sitten se näkyä myöhemminkin kavereille. Joo, mutta jatketaan sitten. Mihin asioihin tämä kirja tuo vastauksia? Millaisia teemoja siellä niinku käsitellään sit vielä tarkemmin? Ylipäätään ihan, että mistä on kysymys, kun puhutaan lähisuhdeväkivallasta, eri väkivallan muodoista. Joskus sitä ajatellaan, että se on vaan se nyrkin isku naamaan se väkivalta, mutta sehän on niin paljon muutakin, että se on ehkä ihan semmoinen jäävuoren huippu vaan se. Ja sitten semmoisia, mitä ihan liian usein kuulee ja mitkä jopa niin kuin tälleen ei-ammatillisesta näkökulmasta turhauttaakin joskus kysymykset, että miksi se ei lähde siitä suhteesta tai miksi joku valitsee elää tämmöisessä suhteessa, jossa kokee lähisuhdeväkivaltaa, vaikka eihän siinä ole niin kuin valinnasta kyse alkuunkaan. Ja ehkä puretaan myös jotain myyttejä, semmoisia niin kuin yleisiä uskomuksia aiheeseen liittyen ja sitä, että siitä ylipäätään on
mahdollista toipua ja niistä siitä semmoisesta suhteesta on mahdollisuus ja oikeus irtaantua. Ja hyvin sellaisia tyypillisiä pelkoja, mitä on ihmisillä, ketkä lähtee irtaantumaan tämmöisestä suhteesta, niin niitä käsitellään siinä. Ja ihan myös semmoisia käytännön ohjeita, että miten kannattaa toimia, miten on järkevää ja turvallista toimia irtaantuessaan. Joo, kiitos. Varmasti moni just pohtii paljon niitä kysymyksiä sitten, kun on sellaisessa tilanteessa. Niin kyllä, ja sitten kun sitä huomataan, että tai on tietenkin tunnistettu se, että miten niin kuin samanlaisia asioita ihmiset puhuu, että siinä voi niin kuin, joskus voi ajatella jopa niin, että jos on vaikka 5 asiakasta päivässä, niin sitä, tavallaan sitä samaa tarinaa käydään läpi niiden jokaisen niin kuin yksilöllistä ja henkilökohtaisten nyanssien kanssa tietenkin, mutta että ne on niin jotenkin universaaleja ne pohdinnat ja pelot, huolet ja sen suru ja kaikki tunteet, mitä siihen liittyy. Joo. Tuli vielä siis mieleen, että varsinkin Suomessa, mutta muuallakin maailmassa tietty, niin varmasti niin kuin alkoholi ja päihteet ja tämmöiset kanssa varmaankin liittyy usein näihin. Että... Kyllä, joskus. Joo. Aivan. Miten, mistä sä sait itse niin kuin inspiraatiota tämän kirjan kirjoittamiseen? No siihen oli nyt varmaan montakin inspiraatiota, että alun alkaen ehkä se, että mä rakastan kirjoittamista ja se on ollut semmoinen ainakin aikaisemmin itseilmaisun keinokin ja on haaveillut kirjan kirjoittamisesta ja sitten toinen oli se, että kun tein noita psykoterapeuttiopintoja, niin tein lopputyötä ratkaisukeskeisen psykoterapian menetelmien käyttämisestä lähisuuden väkivallan kokemuksesta selviytymiseen ja siinähän on tietty sivuraja. Ja mä ajattelin, että voi hyvänen aika, kun tästä saisi kirjan, että mihin tämän kaiken tiedon, mitä niin kuin löytää ja oman niin kuin, jo sen ammatinkin kautta voisi tuoda ihmisten tietoon. Se oli niin kuin toinen tekijä. Ja sitten se, että kun aloitin aikanaan väkivaltatyössä, ja vaikka minulla oli silloin jo ammatti, mä olin käynyt pitkän tämmöisen naisten linjan päivystäjäkoulutuksen pitkän ja erittäin laadukkaan ja olin jo sosionomiopintoja aikana suunnannut kaikki opinnot ja harjoittelut väkivaltatyön niin kuin aiheeseen liittyen eri näkökulmista, niin silti olisin kaivannut sitä, että minulla olisi ollut jonkinlainen ohje, nuora tai joku semmoinen, että minkä kanssa aloittaa se työnteko, että et nyt sitten halusin antaa tämmöisen mahdollisuuden muille. Joo, aivan. Kiva. Onneksi teit sen kirjan varmasti sitten tukee monia siinä omassa prosessissa, niin kuin oli puhetta. Täällä on tullut taas muutama kommentti mukana, kokemusta on. Sitten Marketo, että on tärkeä aihe. Pia Espoosta katselen ja mukana arvonnassa. Joo. Kiitos kommenteista. Laittakaa vaan sinne ja muistakaa osallistua siihen arvontaan. Tosiaan vielä ehtii. Joo, miten sitten tämä kirjan syntyprosessi ja vaiheet? Haluatko siitä jotain kommentoida, että millaista sitä oli tehdä tai miten se eteni ja näin poispäin? Joo. Mä itse asiassa 2 vuotta sitten talvella osallistuin tämmöiseen kirjoitusvalmennukseen, nimenomaan tietokirjan kirjoittamiseen. Ja se oli ehkä sellainen sysäys, mikä sitten sai niin kuin todella tarttumaan siihen työhön, että siellä niin kuin tehtiin hyvin yksityiskohtainen jopa tämmöinen toimintasuunnitelma, että mitä, missäkin vaiheessa sä kirjoitat ihan synopsis ja kaikki tehtiin siellä valmiiksi. Ja sitten kun sen lupasi itselleen, että tiettynä aikana se on kustantajalla, niin kun on tämmöinen päämäärätietoinen ihminen, joka pitää lupauksista kiinni, niin sitä lähti tekemään. Ja se oli ihan välillä vauhdikastakin se kirjoittaminen, että voi saattoi mennä koko viikonloppu yö puku päällä tietokoneen kanssa. Ja sitten saattoi olla niin kuin pitkiäkin taukoja parinkin kuukauden, että ei tehnyt mitään asian eteen. Et se oli
vähän semmoista vaihtelevaa ja tietysti myös niin kommunikointia kustantajan kanssa. Ja sitten ehkä kaikkein kiinnostavin varmaan oli itse asiassa se kustannustoimitusprosessi, että kun siihen sai sitten semmoisen peilausavun, koska mä en näyttänyt tätä tekstiä kenellekään etukäteen, että ennen kuin sitten vasta siinä vaiheessa. Ja sitten kun siihen laitto vielä, mä jännitti se ihan hirveästi, koska siihen laitto kaiken sen ammatillisen osaamisen, niin se jotenkin, että mitä musta sitten niin ammatillisesti ajatellaan tämmöisiä pelkoja, niin kustannustoimittajahan oli siinä ihan oivassa roolissa sitten rauhoittelemaan ja tsemppaamaan. Joo, mielenkiintoinen prosessi varmasti ollut tehdä tätä kirjaa. Kyllä. Täällä on tullut kysymys kanssa. Mia on kysynyt, käsitteleekö kirja lasten kokemaa väkivaltaa? Joo, kyllä. Koska jos perheessä on lapsi, perheessä, jossa tapahtuu väkivaltaa, niin se koskettaa aina sitä perheen lasta, vaikka ajateltaisiinkin, vanhemmat saattaisi ajatella, että lapsi nukkuu tai lapsi ei tiedä tai ei ymmärrä tai ei kosketa häntä, niin se vakavasti traumatisoi lasta ja ihan aivoissakin nähdään muutoksia, niin siitä kerrotaan kyllä tässä kirjassa ja sitten myös niin kuin nimenomaan sitä, miten se sitten taas vaikuttaa, kun tämä lapsi kasvaa aikuiseksi, niin hänen käsityksiin itsestään ja siitä, mitä odottaa ihmissuhteissa. Ja sitten myös sitä, että se on se väkivalta perheessä, niin on aina lastensuojeluasia ja lapseen kohdistuessa on aina poliisiasia. Joo, kiitos vastauksesta. Tosiaan aletaan olla loppupuolella, mutta jos teillä katsojilla vielä on kysymyksiä, niin laittakaa nyt niitä tulemaan sitten. Hyvä kysymys. Millaista palautetta? Olet varmasti sit saanut palautetta tästä sun kirjasta ja kuullut, niin millaista palautetta on tullut? Joo, olen saanut kyllä aika positiivista palautetta, tai oikeastaan vaan positiivista palautetta ainakin so far. Ammattilaisilta olen saanut semmoista palautetta, että on tosi laajasta teoksesta kysymys, että siinä on tosiaan monelta näkökantilta tuotu esille niitä asioita. Ja sitten ihan tuntemattomilta ihmisiltä on tullut kommentteja tai lisäkysymyksiä, tai on pyydetty neuvoa jossain aiheeseen liittyvässä kysymyksessä esimerkiksi, ja ihan niin kuin kiitoksia kirjasta. Ja toki on päässyt sitten tiimoilta puhumaan kirjasta erilaisiin podcasteihin ja haastatteluihin. Joo. Se on varmasti ihana saada sitä palautetta, kun on tärkeä aihe ja iso teos. Niin. Kyllä, ja tietysti kaikkein niin kuin itselle henkilökohtaisesti merkittävintä tietenkin kaikkein niin kuin ehkä läheisimpien ihmisten ja vaikka ystävien kommentit. Ja yksi ihminen kommentoikin, että tätä ratkaisukeskeisen terapian osuuttahan voi soveltaa itse asiassa mihin tahansa muuhun haasteeseen, mikä on omassa elämässä meneillään. Joo, hyvä. Ja tätä kirjaa saa varmasti kirjakaupoista ja Adlibriksestä tilattua ja mistä muualta. Onko kirjastossa? On joo, kirjastoissa ja ainakin Rosebudin kirjakaupoissa on ja näissä verkkokirjakaupoissa. Sieltä kannattaa tilata. Joo, hyvä näitä vaan. Kun ne, ketkä on tullut vähän myöhemmin mukaan, täällä tulee eri aikaa ihmisiä, niin näkisi sen kannen. Joo. Joo. Yes. Tuleeko sinulle itselle mieleen jotain lisättävää, mitä mä en ole huomannut kysyä, tai jotain muuta, mitä haluat vielä kertoa tähän? Mä ajattelen, että ylipäätään tästä aiheesta pitää puhua mahdollisimman paljon, että vaikka eletään 2020-luvun Suomessa, niin silti aihe on yhä tapu, yhä vaiettu ja hävetty asia, että siitä täytyy ehdottomasti puhua, koska sillä sitä salaisuuden verhoakin lasketaan ja sitä häpeää poistetaan. Ja just se, että aina on niin kuin oikeus
hakea apua, saada apua ja niin selviytyä niistä kokemuksista ja elää täyttä elämää ilman niitä kaikkia murheita, mitä se väkivalta on aiheuttanut. Joo, tärkeä viesti. Täällä on tullut, Tiina on kirjoittanut kommentin, kirja on erittäin hyvä avaamaan ymmärrystä siitä, mitä lähisuhdeväkivalta on, suosittelen. Kiitos kommentista. Kiitos. Joo, oli joku lukenut ainakin jo sun kirjan, varmaan useampi. Joo, miten sitten, miten sut tavoittaa, onko sulla jotain nettisivua tai pääseekö jotenkin sun vastaanotolle tai miten sun pitää? Joo, meitä kannattaa seurata. Kaikki mun ammatillinen tämmöinen materiaali löytyy hyvinpitelyn alta, eli www.hyvinpitely.fi, tai sitten ollaan tietysti kaikissa somekanavissa, Instagramissa ja Facebookissa, LinkedInissä ja TikTokissa, ja yhteyset hyvinpitely.fi saa sähköpostilla ehkä kaikkein helpoiten yhteyden, ja me ollaan auki kaikki sunnuntaita lukien kaikkina viikonpäivinä ja myös iltaisin on vastaanottoaikoja. Meitä on täällä 3 työntekijää ja toivotetaan tietysti kaikki tervetulleeksi. Joo, hyvä. Kiitos. Täällä on, en nyt näe ainakaan enempää kysymyksiä täällä kommenteissa, mutta aletaan olla sitten lopussa täältä erää. Mutta joo, mut katsojille tosiaan voitte jakaa tätä mielellään ja tykkäillä jakaa tätä linkkiä tästä livestä ja tästä ja aina näistä ja tallenne sinne Pasanbuksin sivulle. Ja sieltä löytyy sitten jatkossakin ja voitte, jos joku kaverikin olisi kiinnostunut aiheesta. Jes, mut kiitos paljon Katja, että pääset meille mukaan tänne haastatteluun. Kiitos. Ja kiitos kaikille katsojille myös ja mukavaa viikon jatkoa sinne kaikille. Moikka! Moi moi!